Today I'm watching more Finnish comedy from a Finnish TV show that I've not seen anything from before, but I've seen people mention in the comments of the videos, Mankeli, and this is Suomalainen Mies. So tell me more about this show and recommend more. Have you got a favourite sketch from this show? Is it a sketch show or is it a sitcom? I'm not really too sure what it's about, but tell me more about it in the comments and tell me what you think about this one as well. Tuo kakara ihan hullu. Mitä nyt? Eikö se potkas tosta? Is that the guy from Kumeli actually? Tell me more about that, is it? Ei, ei. Tuo kakara ihan hullu. Mitä nyt? Eikö se potkas tosta maasta mua tonne ristiselkään? Mitä? Tuo munuaisin potkii toi. Niin ihan hullu toi lapsi. Strong kid. Tuonne alas nukkuu tai jokin. Oi saa, jomottaa. Sä oot varma, että mä oon edes sen isä, kun se on noin hullu, joku tyttö. Kyllä ole. He just kicked his pregnant wife out of bed, moi. Man. Moi! Oh. Moi. Missä sä viivyit? No kun siellä oli ihan hirveen ruuhka siellä neuvolassa. Mä en tiedä, niillä oli jotenkin, ne oli kauheasti myöhässä. Ja sit siellä oli niin liukkaat tiet, että mulla kesti kävellä sitä vähän aikaa. Mä sanon, että sä olisit voinut mennä autolla, mutta sä et laittanut lohkoon sitä illalla. Ei tuollainen dieselillä aamulla käynti, jos ei se ole lohkossa. Niin, no mä en nyt taas tullut ajatelleeksi, mutta joka tapauksessa ne sanoi, että ihan hirveän iso vauva. Sä kuorinut tätä? No mä ajattelin, että sä itse. En mä, kun se on karvosta, että semmoista tuolla tahnaa tosiaan. No, mä kuori. Niin ne sanoi, että hirmu iso vauva on tulossa ja sanoi, että se on viikossa kasvanut ihan mielettömän. Koska me syödään? Kun mä ajattelin, että jos tilattais valmista ruokaa, kun mulla on jotenkin semmonen niin paha olla, että mä en jaksais nyt millään. Tänään on tiistai. Niin mitä sitten? Murekepäivä. Mureketta, perunamuusia, suolakurkku. Niin, mutta mä ajattelin, että jos olis tilannut pizzan tai hakenut kebappia tai jotain. No ei, ne nyt pääse sillä autolla, kun ei sillä käynti, kun et sä laittanut sitä siihen lohkoon. No, mutta eihän se kotiinkuljetus maksa paljon mitään, kun tilaa sen pizzan sinne kotiin. Hei, mureke on mureke. Eli mikään muu ei käy? No. Siellä alkaa hei muuten lentomäki nyt just. Joo, no. Väistäkö vähän sitä? Joo, mä me... No otaks kuoriksä sitten loppu, jos mä alan tekee sen? En mä... Pistäkö sen oven kiikka tuosta jauhelijasta tulee niin kauhean käry? Kauan se kestää? No siinä menee, niissä perunoissa menee ainakin tunti. Hei, anna se omena sitten. No. Kerran kestää. Oh my god. Mä en god. Nyt sitten ehtinyt sitä. Ei sen väliä. If I spoke to my wife like this when she was pregnant, I would have got punched in the head. Oh my god. Kauheeta, kun mulle tuli huono olo. Ei oo muuten kauhean hyvän näköisiä noi äidit, kun ne synnyttää. Missäs noi piparit on? No, mä en nyt tuonut piparia, kun mä ajattelin, että pulla varmaan ajaa sen asian. Käytyks sä enää mikrossa? No en tietenkään. Tää on lämmin. Ei voi olla, koska mä otin sen just jääkaapista. Se on kuitenkin näin. Hei, pystyisitkö ihan vähän hieromaan? Mulla on aivan mielettömän kipeä, kun mulla tää issiä se jotenkin vetää, tiedätkö, ihan tää pakarasta. Ai! Mitä? Jalka! Tiedätkö? Hieroisit vähän, tiedätkö, oikeesti kumo. Hei, mä en tajua, mistä nää on tullut, mutta on aivan heidän vetin kipeet. Se ihan pieniä haavoja, sormet niinku täynnä. Kun tämä koskee, niin ei pysty niinku... Ei. Pitäisikö se laittaa jotain rasvaa tuohon käteen? Taikka vaikka molempiinkin näin. Well, he's went from giving her a massage to her massaging his fingers. What a turnaround. Se painaa nyt ihan suoraan tätä vauvaa. No ota se sitten tuohon omaan käteen sitten. Jäkätä. Näinkö? Niin. No, hei, mulla on väsynyt niska ihan sai. Pitäks se? Tää on nyt ihan rasvassa tää käsi. Pistä tollaan noin se. Pystytkö sä olemaan? No aika hankala on olla. I swear if I did this to my wife when she was pregnant, I'll be long gone, man. She'll be beating me. I wouldn't do that ever, like. Mitä sä nyt peuhaat sen? Anteeksi, kun mä en valtaudu löytää yhtään hyvää asentoa. Mitä sitä tuo heitä? Ei tässä tuu yhtään mitään. Täällä on jonkun täällä täytyy nukkaa. Mun on pakko saada nukkaa. Mä pystyn pyörittämään. Anteeksi, mä koitan olla hiljaa, mutta mulla on vaan, mä en saa nyt itse unta. Ai!
Ai! Tuo lapsi on nukkunut mun käden päällä koko yö. Ihan puutunut tää käsistä siiseen, kato. Mikä sulla siise? Hei, vittikö sä hieroo tota vähän? Keskittyisit vähän jokin muunkin kuin ittees väliin. Onko mä nousta vähän? This guy is unbelievable. Mulla on aika paha olla tässä. Sä kannattaa sitä. Älä liian kovaa, kun sä puristat. Mitä hieroo sun kättä? No kun sä puutunut. Joo. Ai! Älä niin kovaa. Ei se kiel veri yhtä. Anteeksi. Paino ainakin 15 kiloa tuo kakara. Niin, oh, siltä mustakin tuntuu. Oi Do you think there's actually people like this in the world? Se parempi on nyt, että sä lähet katoa. Hei, mä oon seurannut kellosta, niin niitä supistuksia on nyt niin usein, että se on melkein parempi, että... En mä ymmärrä, niitä supistuksia on nyt ollut niin kuin yksi kerta 4 tuntia. Ne nimenomaan siellä sairaalassa sanoi, että älkää hötkyy. Niin, mutta etä sinä niitä seuraa, kun minä niitä on seurannut kellosta. Niitä on paljon useammin 7-8 minuutin välein. Sä paitsi, nyt on laskettu aika tänä päivänä. Se on, meet sinne nyt vaan ja sanot, että pistävät sitten käyn. Minä jaksa. Mä nyt käskenkin käynnistä, no en minä jaksa enää. Minä en voi... minä jaksa enää. Mulla on verenpainetta ja kaiken. Minä en voi hyvin. Joo, vai niin. Selvä. Niin. Mutta mä en kyllä vieläkään ymmärrä, miksi me mennään omalla autolla. Minkä ihmeen takia sä tilaat tähän taakse? No, mä otin kaljan, niin mä en pysty ainakaan... Tämmäisenä hetkenä. Niin. Setkö sä et yhtään ajattele? No taksi on no, tilattu. Minä ajan. Ei, kun taksi on tilattu jo. Se on tilattu jo, ei se... No nyt se tulee. Tuolla, meet vaan sinne nyt. Moro. Moro. Mitäs nuo täällä tekee? Tulee kattoo lentomäkeä. Mitä? Tulee kattoo, kun lentomäen kisa on. Oh my god, this guy is unbelievable. No kai nyt meillekin saa tulla. No kun niillä on viinaa ja mitä me inhottava toisten meet kotiin. Meet vaan nyt sinne, meet vaan nyt. Ei edes kun siellä ei ole ketään kotona. Ja oonhan minä kotona. Mitä? No, miten? Toppo, minä en sairaalaan tuu. Siihen menetään raja. Hei, ihan oikein. Ja Taussi. O, mua poikaa ei siellä. Nyt menet tonne. Eikö mä nyt sinne yksin lähde? Menet me. Soitat aamulla tai lähetät tekstiviestin me... sitten. Ei. Tästä on puhuttu moneen kertaan, minä etu. Meet sinne. Onks sulla rahaa? Ei, mulla on yhtä. No pyydät joku laskun tai jonkun. Oh my god. Moro. Hei. That is absolutely mental, man. I guess the comedy there is in the unbelievable things he's saying, the unbelievable way he's acting. Like, surely no person can act like that, but I'm guessing probably there is people like that. Again, if I even try to do anything like that, I'd get a slap across the face from my wife. There would be no chance that would happen to me. I wouldn't do it in the first place, but do you know anybody like that? Do you know anybody even a little bit like that? I hope not. Hope there's everybody's better than that. But yeah, tell me more about Man Kelly as a show. Recommend more from it. Have you got any other favourite sketches from it? Is that the guy from Kumeli? And yeah, tell me more about what you think about this one. Thanks.